oikeuksien puolesta jo monet vuodet Suomessa. Se on meille tosi suuri kunnia tänään antaa hänelle palkinto vuoden 2016 aktiivisimmaksi Palestiinan oikeuksien puolustajaksi Suomessa, Sadek Elman. Mä puhun suomeksi ja sä voisit kääntää Shalom. Mä kerron vähän Suomesta ja aktivismista Suomessa silloin, miten se alkoi. Me, jotka ollaan synnytty Suomessa, monet meistä täälläkin on varmaan syntynyt Suomessa, niin silloin lapsena 20 vuotta sitten mä muistan, harva ties edes mikä on Palestiina. Totuus yleisesti ottaen ei niin kuin paljon tiedetty sitä Palestiina-Israelin keissistä, etenkään koulussa. Kavereissa, kun puhuttiin koulukavereilla, ei kukaan tiedä, missä on Palestiina tai mikä siellä on. Jos tiedettiin jotain, tiedettiin, että Jaffa Apertuun tulee Palestiinasta. Se oli korkeintaan, mitä koulussa tiedettiin. Siitä mä ihmettelin. Mä kysyin itse, niin kuin lapsena, mulla oli tapa kysyä itseltäni niin kysymys, miksi mä synnyin palestiinalaisena? Että mikä se kohtalo tää tällainen on, että mä oon syntynyt ilman maata. Miksi mä voin syntyä vaikka ihan mikä tahansa muu arabimaa, jolla on joku oma kotimaa. Siitä mä aloin tutkia pikkuhiljaa ja kun mä tutkin, mitä enemmän mä tutkin asiaa, sitä enemmän mä halusinkin tietää ja kertoa muille. Ja mitä enemmän mä sain tietää nuoruuden aikana, niin mä huomasin, että sitä vähemmän yleisesti ottaen tiedettiin Palestiinasta. Ja näin 20 vuoden päästä nyt kaikki tietää, mikä on Palestiina Suomessa yleisesti ottaen. Koulussa tiedetään, nyt on niin kuin tietoisuuden aika parhaimmillaan. Ja tämä antaa niin lisää varmuutta siihen, että muutoksia on kyllä tulossa. Voi vielä viedä 20 vuotta, ehkä jopa 40 vuotta. Mutta se muuttuu. Pikkuhiljaa se kyllä muuttuu ja se ei tule stoppaamaan. Yksi suurimpia tekijöitä, minkä takia mä menin tähän aktivismiin niin enemmän sitten mukaan, oli 15-vuotiaana. Mä muistan, että mä katselin TV-ohjelma, taisi olla Yle A-studio tai A-talk tai vastaava. Siellä oli vanhempi palestiinalaismies, professori, joka tiesi tosi paljon, puhui tosi hyvin siinä. Ja me oltiin isolla porukalla, siinä oli paljon koulukavereita suomalaisia mukana. Ja mä olin totta kai tiivisti seurasin sitä keskustelua ja niin sitä aihetta itsessään. Sitten mä huomasin kyllä, että ne kaverit, ne niin ystävät siinä, jotka seurasivat sitä keskustelua, ne ei enää, ne lähti harhatielle, ne ei enää seurannut sitä keskustelua, koska se palestiinalainen professori ei osannut hyvin puhua suomea. Se puhuu rikkinäistä suomen kieltä. Ja ne alkoi sitten vitsailla sen suomen kielelle ja niille sanaerheille. Ja sitten se koko keskustelun seuraaminen, niin mä huomasin siitäkin, että okei, näille yleisesti ottaen sun pitää keksiä parempi keino päästä heidän korville, eli puhua sellaisella tavalla, jonka suomalainen ymmärtää. Ei vain niin kuin murteella tai sanallisesti, mutta myöskin se viesti, millä tavalla sä tuot sen viestin suomalaisen korville tai suomalaisten korville niin, että he ymmärtävät sen. Koska täällä on aina se vastapuolisen Israelin ja sionistilobbien ja yleisen median musta maalaus, mitä meillä kohta tapahtuu. Eli palestiinalaiset yleisesti ottaen on terroristeja. Kuka tahansa puhuu tai yrittää vastarintaa on terrorismi. Niin siitä se alun perinkin lähti ja sanoi, että nyt on pakko tehdä jotain, pakko jotenkin puuttua, missä meidän nuoret miehet on. Tässä on vaan iäkkäitä miehiä, jotka on asialla. Ja siitä me alettiin kokoontua nuoret miehet ja sitten mielenosoituksien myötä siellä se kasvoi. Mielenosoituksista se alun perin lähti. Ja yksi hienoimpia tapauksia, mitä mä muistan Suomessa kokeneeni, oli 2014, kun oli Gaza. Israel hyökkäsi Gaza, sionistit hyökkäsi Gaza ja murhasi yli 2500 siviiliä siellä. Niin me järjestettiin täällä mielenosoituksia viikoittain, 7 kertaa viikoittainen mielenosoitus Helsingissä. Ja hieno asia, minkä mä huomasin niissä mielenosoituksissa oli, että riippumatta Lähi-idän yleisestä tilanteesta sinä hetkenä ja niistä sisäisistä konflikteista ja erimielisyyksistä, mitä löytyi läpi Lähi-idän alueen, arabien, iranilaisten ja muiden vähemmistöjen ja muiden kansalaisuuksien kesken. Koko Lähi-itähän oli 2014 ja on niin kuin edelleenkin jatkuu katastrofeja ja sisäisiä ristiriitoja. Niin riippumatta kaikesta tästä ristiriidasta, siellä mielenosoituksessa oli kaikki. Se yhdisti kansoja, se yhdisti
yli puolueen rajojen, yli uskontorajojen, yli kansalaisuuksien rajojen. Siellä oli siis kaikki, joka puolueesta, joka uskonnosta. Siellä oli sunneja, siellä oli shiaoja, siellä oli kristittyjä, siellä oli eri kristittyjä, siellä oli juutalaisia. Meillä oli Helsingissä juutalainen, vanhempi mies juutalainen, mä muistan vielä hyvin sen. Se tuli kävelemään, se halusi puheenvuoron. Me annettiin hänelle puheenvuoron. Tosi iäkäs vanha mies oli. Ja se sanoi, mä oon Suomen juutalainen, mä olen itse syntynyt Palestiinassa. Näin se aloitti puheen. Sanoi, silloin kun mä synnyin siellä, niin se oli Palestiina. Ja kun siitä tuli Israel, mä lähdin sieltä pois. Niin tää oli hieno näky ja tää toi sitä toivoa meille, että hei. Ja samaan aikaan New Yorkissa oli, mä muistan tämänkin, samaan aikaan vielä New Yorkissa oli yli 40 000 juutalaista tekemässä mielenosoitus kans Gazan puolesta. Ja vastusti Israelia ja vastusti sionismia. Nämä liikkeet ja nämä yhdistävät tekijät, niistä meidän pitää kiinni. Niistä pitää näitä kurspäiviä pitää olla useammin. Meidän pitää, niin kuin aikaisemmat puheenvuorot tuli esille, pitää olla jokapäiväisessä elämässä tuoda näitä yhdistäviä tekijöitä enemmän esille. Ja viime vuonna mä muistan yhden tapauksen, missä tuli kutsu ulkoministeriöstä. Siellä oli täältä, oli Hossein, veli Hossein, oli Abbas, oli sitten oli nuoret muslimeista, oli monta. Se oli kutsu muslimin-nuorisodelegaatiolle ulkoministeriöstä, jossa ne halusi keskustella ja katsoa, mitä on ne radikalisoivia tekijöitä nykyajan musliminuorissa Suomessa. Ja huolimatta niistä Lähi-idän sisäisistä ristiriidoista, mitä viime vuonnakin edelleen löytyy ja edelleen tälläkin hetkellä löytyy sieltä, niin huolimatta tästä kaikesta sielläkin me pidettiin kova yhtä kiinni kädestä. Sielläkin meidän selkeä viesti oli ulkoministeriölle ja Timo Soini muun muassa oli paikan päällä. Ja kun hän kysyi, mikä on se radikalisoivin tekijä, niin se tuli yleisesti ottaen yksi selkeä viesti, yhtenäinen viesti. Suomen ja Israelin väliset yhteydet. Ne on niin kuin yksi kovimpia tekijöitä tässä meidän nuorison radikalisoivissa tekijöissä on just tämä Suomen tuki Israelille. Ja näillä me jatketaan. Me toivotaan edelleen, että jatkuu päivä päivältä. Se, miten me nähdään tänään Suomessa, tiedetään ja nuoriso tietää ja yhteisöt ja osallistuminen ja aktivismi. Mä uskon, että 20 vuoden päästä tämä on vielä paljon suurempaa, koska 20 vuotta sitten ei ollut. Suomessa ei tiedetty Palestiinasta. Ja kiitos kaikille. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.